Arvoisa kuulia, kuuntelet sitä aitoa alkuperäistä ja mustavalkoisinta. Kuuntele Turun palloseuran virallista podcastia, Hunajakäästiä. Saa nauttia. Hunajakääs-shown vauhdin takaa, onni pyörä. Äänen isäntänä toimii Eero Tuominen. Jälleen kerran on koittanut se aika, kun perheet ja ystäväpiirit ympäri Suomaa kerääntyvät sen yhden ja saman hunajapurkin ympärille. Ja syy on tietenkin se, että tästä lähtee hunajakäst uudella jaksolla liikkeelle ja jakso numero 95. Ei ihan vielä jakso numero 800, sekin aika kohta koittanee, mutta päivän vieraalla Juhani Jasulla tuolla Eurajoin Jamie Benillä tulee keskiviikkona 800 liikamatsia täyteen ja siksi oot täällä. Tervetuloa. Kiitos paljon. 800. Päällimmäinen ajatus siitä. No, öö, paljon tietty peleitä on siinä muutaman kerran saanut luistimen nauhat solmiin, mutta sama, sama aikaan niin aika nopeasti vuodet on vierinyt ja tuntuu, että koko ajan vieri vaan nopeampaa ja nopeampaa. Et, et tota, öö, ei varmaan olisi silloin seitsemästä peli sitten ajatellut, että et niitä näin paljon välttämättä tulee, mutta tässä on menty vähän niin kuin päivä kerrallaan ja, ja tota, sieltä niitä vaan on ropissut tilille. Peli on muuttunut paljon. Minkä verran sun on pitänyt, pitänyt teidän niin että on mutatoitumista, että sä pysyt vauhdissa mukana oman pelisi kanssa vuosia aikana? No mä just mietin tossa, että et tota, kun katsoo noita kenellä siellä on tällä hetkellä tuommoisia määriä tai enemmän pelejä, niin, niin tota, ehkä musta tuntuu, että heidän aikaan se niinku peli olisi kuitenkin muuttunut enemmän, mitä tässä oma, oman aikaan. Et toki se on niinku muuttunut, mutta mut en mä sillä koe, että se olisi niinku ihan, ihan, eri peli, mitä silloin, silloin alkuaikoin. Et, et tota, ehkä silloin oli, oli, vähän vanhempi pelaaji enemmän ja, ja tota, ehkä peli oli vähän semmoista Fyysisempää ajoittain, mutta sitten taas nykyään tuntuu, että vauhtia on niinku varmaan enemmän. Sä depytoit liikassa lukkopaidassa, muistaakseni kaudella 2006-2007 kahden pelin voimin. Millaisena aikana sä, sä muistat sen, kun teit depyytin ja leikkaus tähän hetkeen? Onko ura ollut semmoinen, mitä sä lähdit kenties tavoittelemaan? Ja jatkokysymys vielä ennen kuin vastaat. Niin mitä sä lähdit tavoittelemaan jääkiekkoilijana? no, vaikea sanoa, että oliko silloin ehkä semmoisia kauhean pitkään tähtäimen tavoitteita tai, tai semmoista ajatusta, että mitä se ura tulisi olemaan. ehkä enemmän on mennyt pelikerralla kliseisesti sanottuna, mutta mut tota, aika vaikea kysymys, mutta mut tota, tuntuu, että se on just mennyt sillä aika, aika niinku päivä kerrallaan ja yrittänyt koko ajan olla niinku paras mahdollinen versio itsestä ja pelaajan. Et, et tota, ja suht hyvin siinä onnistunutkin. Et, et, tota, tuntuu, että et ei ole vielä taso laskenut, et ehkä oikeastaan päinvastoin, että et näilläkin ikävuosilta vielä viime kaudet, niin pystynyt ihan hyvin kehittyä ja, ja tota, pysynyt, pysynyt, sillä tavalla niinku Tuossa pelin vaateessa aika hyvin mukaan ja, ja tota, niin. Miten sun kausiin valmistautuminen on, Nyt tarkoitan kesäharjoittelua, jolla valmistetaan paketti sitten sen liikakauteen, onko se muuttunut vuosien varrella jonkin verran? No joo, kyllä siinä, siinä niinku täytyy sillä että ihan, ihan, ei pysty samoin juttuja tekemään tietty mitä niinku Tota, silloin palautuminen on kuitenkin niin paljon nopeampaa ja tota, tietty kroppakin, tietty juttu kestää vähän, vähän enemmän. että ehkä nyt just semmoisen arabinen kuntopohja, niin koen ainakin omalla kohdalla, että se pitää olla niinku tosi vahva. Et että pystyy jokaisen pitkän kauden vetämään niin alusta loppuun ja sitten tietysti se, että itse on ollut onnekkaassa asemassa tässä nyt ei nyt ehkä ihan koko uraa, mutta hyvin pitkälti kuitenkin, että saanut pelaa keväsi pitkään, niin silloinhan se kesä, jakso jää auttamatta aika lyhyeksi, mikä tietty sinänsä on varsinkin niin tosi, tosi, hyvä juttu, mutta mut tota, jättää sitten kuitenkin vähän, vähän lyhyemmäksi sen niin kuin fysi fysiikkaharjoittelujakson, et siinä, siinä, täytyy olla aika viisas ja sitten sit ehkä joutuu Extra paljon pitää huolta siitä, että kauden aikanakin harjoittelu olisi semmoista, että se palvelee niinku just sitä pelaamista ja varsinkin sitä, että pysyy niinku terveen. Tosi moni sun pelikavereista entisistä ja nykyistä puhuu vahvasti sua esiin tuomana joukkuepelaajana, nimenomaan joukkuepelaaja, johtajapelaaja, hyvä jätkä kopissa niin sanotusti. Miten sun on täytynyt, tai millainen on ollut se kasvuprosessi siitä 2006-2007 kaudesta, että sinusta on kasvanut johtava pelaaja? No silloin aluksi nuoren pelaajan tietty se oli semmoista. Silloin hän vähän niin kuin tappeli vaan siitä, että, että vähän pysyisi pääpinnalla, että pysyisin pysyisi niin joukkueen mukana ja pääsisi edes pelaamaan ja löytäisi sitä omaa paikkaa siellä. Silloin, silloin, varmasti ollut, kun liika on päässyt ja kertoi, niin tosi, tosi hiljainen ja, ja tota, vähän semmoinen tarkkaileva enemmänkin, mutta varmaan sieltä asti sitten kuitenkin nähnyt paljon niiden kokeneiden pelaajien toimintaa ja miten he kantaa itseään sekä, sekä sit myös niin kuin luo sitä joukkuehenkeä. että kyllä sen on tässä oppinut vuosien varret, jos, jos tässä lajissa haluaa niinku menestyä, niin kyllä se joukkue täytyy jollakin keinoin saada puhalta yhteen hiileen. Ja mul se on ollut aika luonnollisesti, kun se oman paika, paikan, vakiinnuttanut, niin just semmoinen joukkue, ajattelu se on ollut mun, luonnollisesti jo pienestä pojasta asti, että varmasti luonteen sinänsä ja, ja, kaikki kotikasvatus ja kaikki on semmoisen, semmoisen ohjannut, et, että, tota, kaikista koitetaan pitää huolta ja, ja tota, kaikki on niinku sama arvosi kopiiset. Et se on mulla ollut tosi semmoinen luonnollinen tapa toimia palataan vielä se pienen pojan arkeen, niin tuota, ketkä olisi sinun esikuvia nuorempana veijarina? Äh, no kyllä, kyl mä muistan, että silloin pihapeleis ihan ala niin, niin tota, oli sit aikansa Suomi legendoi tietty kurri ja selänne, mut sit kyllä mä muistan, että on just sen, sen ikäinen, että silloin kun oli, oli nuori, niin tepsi oli, oli kesto ja, ja, tota, kyllä pihapeleissä usein pelattiin ja selostettiin, niin kyllä siellä nämä aikansa tepsilekennät oli myös peleillä mukana niin sanotusti. Ja sitten sit taas ehkä itse, kun alkoi niitä liikaportteja kolkuttelemaan, niin sitten ne varmaan oli niitä, ketä itse siellä Raumalla näki niin kuin niitä kokeneita johtajia pelaajia, Hämäläisen Epi ja Saarelan Pasi ja tämmöisiä, katto ylöspäin ja, ja tota, koitti sit kun pääsi samaan koppiin, niin tavallaan heidän kunnioitusta ansaita siinä omalla olemisella tekemisellä. Kuten mainittu, niin 800 tulee täyteen, mutta sen lisäksi, että olet osallistunut, mikä on tietysti on ihan hienoa, niin sä oot myös voittanut. Kaksi Suomen mestaruutta, niin kerropas meille nyt, että miten niitä mestaruuksia ja isojen poikien pelejä aina keväsin voitetaan. Niin, no kyllähän se alkaa siitä, kun joukko ekan kerran kokoontuu yhteen, niin siinä alkaa sitten se prosessi. Ja, ja tota, on tässä nähnyt aika monenlaista prosessia ja oppinut tietty senkin, että siihen ei ole ainoastaan yhtä, yhtä tapaa tehdä se. Mutta kyllä toi, mitä tuossa jo vähän sivuttiinkin, että se joukkojen yhteen hiilen puhaltaminen, niin se on se ykkösjuttu. Sitten sen jälkeen tulee, tulee vasta niinku taitoja, fysiikka ja, ja tämmöiset. Tota, en ole itse ainakaan ollut yhdessäkään semmoisessa vähäkään menestyneessä joukkueessa, missä mis tuolla kopis olisi niinku huono fiilis tai sinne olisi ikävä tulla tai, tai että sä et saisi voimaa niistä joukkuekavereista siellä. Et, et tota, on se tilanne minkälainen tahansa siellä jäällä, niin semmoinen tietty usko siihen, että Tota, Tämä meidän juttu kantaa ja varmaan semmoinen tietoisuus myös siitä, että et mikä se meidän juttu on, mikä on meidän tapa toimia niin jäällä kuin jää ulkopuolella. Ja, ja tota, mun mielestä rakentuu niinku niistä jutuista ensimmäisenä. Sulla on nyt kolmas kausi seuran väreissä menossa kovaa vauhtia. Millainen oli se prosessi Tapparasta Tepsiin? Tarjosko Tappara sulle jatkoa vai oliko oma päätös, että nyt riittää? No siellä oli vähän semmoinen, niinku että ei ole ihan varma, että se oli kesken kauden, sen kesken kauden, mikä viimeiseksi kaudeksi siellä jäi. Että ei olla ihan varma, että onko semmoista roolia, mitä, mitä mulle itsellä haluaisi niin tota tarjolla. Ja sitten sit tuli tota Tepsistä yhteydenotto ja, ja tota oli, oli siinä vaiheessa selvää, että täällä alkaa hyvinkin semmoinen uusi juttu tavallaan, että paljon, paljon vaihtuu tekijöitä niin kuin kaukalo ulkopuolella. Ja, ja että siinä voisi olla semmoinen niin pelillinen kuin sit myös, myös semmoinen niin esimerkki näyttää rooli tarjolla. Ja, ja tota, se tuntui siinä, siinä, kohtaa hyvältä itselle ja samoin perheelle, ja ei ole kyllä tarvinnut katua sitä päätöstä. Oliko siinä yhtään sellaista uuden alun, alun teemaa? Kokeena, että konnana tänne tulit ja paljon nähneenä ja myös voittaneena, mutta jotenkin, jotenkin tuntuu, että vaikka media on kirjoittanut susta ihan eri tavalla viimeisen kahden ja puolen vuoden aikana, sä ihan eri tavalla framilla, on nostettu susta uusia juttuja esille, mitä ei välttämättä aikaisemmin kukaan nostanut kenenkään tietoisuuteen ja tavallaan sä elät niinku ihan uutta kevättä, vaikka tässä sen niinku lokakuuta vielä mennäkin. No joo, ehkä, ehkä se voi, voi, näinkin olla. En mä sitä itse ehkä ihan sillä tavalla ajatellut, mutta mut tota, totta kai siitä tulee itsellä semmonen tosi niinku tietyllä tavalla uusi, uusi alku, että vaihtaa varsinkin, tuommoisesta tommosesta seurasta, missä oli ja se, että joka vuosi menestytti siellä ja, ja sitten tulee niinku uuteen paikkaan, missä tapahtuu paljon muutoksia. Ja, ja tota, pääsee vähän niinku, tietyllä tavalla niinku tyhjältä pöydältä sit, sit siinä niin omassakin, omassakin, arjessa. Ja, ja tota, kyllä se semmoisen jonkinlaisen piristysruiskeen varmasti loi. Onko aika Tepsissä ollut sellaista, mitä sä ajattelit, että tuollaista se Turussa varmaan tulee olemaan? Öö, no siis varmasti on ollut paljon, paljon sellaista, mitä ajattelikin, mutta on myös paljon, paljon semmoista, mihin ei ehkä osannut varautua. mutta isossa jos ajattelee, niin kyllä se niinku semmoinen prosessi siihen hyvän arkeen täällä ja, ja tietty voittamiseen, mihin tässä kuitenkin tähdätään, niin tällä jälkikäteen on helppo sanoa, että ehkä se oli vähän nopeampaa, mitä uskalsi toivoa. Et ehkä, ehkä, vähän niinku pelkäs, et et siinä menee pidempään, että saadaan niinku se homma sen näköiseksi, että et siitä voi jotain tullakin. Et, et mun mielestä siinä ollaan kyllä kaikki, ketä koko organisaatio kuitenkin vaikuttaa tuohon, mitä tuolla kentällä tapahtuu. Niin siinä mielessä hyvää työtä, vaikkei sitä ihan kirkkain tovia vielä saavutettukaan. Puhuit tuossa aikaisemmin, että vuosien ja kausien aikana erilaisia prosesseja, erilaisia ajanjaksoja, joilla tarvitaan yhteen hitsautumista ja muuta vastaavaa, että lähtee peli taas kulkemaan. Niin palataan sen viime kauteen, ne oli joulun aikana aika, aika, synkkää, kunnes sitten valo alkoi paistaa ja keväällä se paistui aika kirkkaanakin. Niin miten tollasia jaksoja käsitellään? Muistaakseni, oli, olitko viime kaudellakin hunäkäistissä samassa vaan joku sen sanoi, että aika koviakin keskusteluja pitää vaikeina aikoina käydä? Niin tappa kuulijat ja miksi sitten kaikki sadat tuhannet katsojatkin siihen hetkeen, kun sitä alettiin sitä laivaa kääntämään viime vuonna, niin kapteenin merkitys? No joo, eihän ne tietysti siinä hetkessä ikin, ikin mukavia aikoja ole, kun tuntuu, että kaikki kiekot pomppii väärään suuntaan ja, ja niinku tekemistä ei saada sille tasolle, että, et voitettaisiin pelejä tai välttämättä edes sille tasolle, et, että se peli olisi niinku tyydyttävän näköistä tai olisi mahdollisuus edes voittaa. Mutta tietty jälkeenpäin on aina helppo sanoa, että jos, jos ja tällä hetkellä kun se laiva on sit saanut käännetty, niin kyllähän niistä niinku siihen loppukauteen saa tosi paljon voimaa. Et, et kaikki, ketä prosessissa on mukaan, niin muistaa sen, että et hei, että meillä oli tuommoinenkin jakso tässä, niinku, että mikään ei onnistunut ja sitten me kuitenkin yhdessä tehtiin se työ käytiin keskustelut, tehtiin harjoitteet, kaikki mitä siihen kuuluu ja niin kuin kääntää tämä tekeminen ensin niinku omassa arjessa ja sit niissä peleissä siihen, että et se peli oikeasti käy, pelataan yhdessä ja pystyä voittamaan niitä pelejä, niin kyllä se siihen loppukauteen tuo tosi paljon voimaa, voima lisää. Ja, ja tota, niin, et mitä siihen sitten kaikkea kuuluu, niin Toki se kaikki tähtää siihen pelaamiseen, mutta mut onhan siinä niinku jääkiekkojoukkue, kun siinä on 25 pelaajaa ja valmentajat ja kaikki ketä siihen yhteisön kuuluu, niin onhan siinä niin paljon liikkuvia osia, että et tavallaan semmonen semmone kriisi on aina niinku omanlaisensa ja siinä on moni tavoin, monin tavoin sitä voi yrittää saada saada niinku raitelleen tai sitten se voi monin tavoin mennä vaan lisäsolmuun. Et, et tota, se on kyllä mielenkiintoista niinku psykologiankin kannalta, että et tota, ei siihen oikein semmoista yhtä, yhtä taikatemppua ole. Miten sä kuvailisit itseäsi kapteenina? Onko noin semmoisia paikkoja, että sä rupeat huutamaan vai sä keskustelet vai kuuntelet ja sitten kun kaikki muut on puhunut, niin sitten kapteeni sanoo, mitä mieltä asiasta on ollut? Öö. Kyllä mä oon semmonen keskusteleva, että hyvin harvoin huudan, että et tota, se on varmaan semmoinen viimeinen tehokeino, minkä mä sitten koen, että sitä ei kauhean monta kertaa voi käyttää tai sekin menettää sit tehonsa. Et, et tota, kyllä mä oon kokenut et se, että et mulla on semmoisia äh, läheisiä tyyppejä ympärillä, kenen kanssa mä pystyn ni, niistä asioista pienemmässä porukassa keskustelemaan. Ja sitten vähän niinku luoda semmosia pelisuunnitelmia mitä missäkin kohde olisi hyvä tehdä ja, ja, koittaa vähän niinku juttuja, että on se siis joku yksittäinen peli tai, tai joku harjoitus tai, tai joku raskaampi jakso, niin vähän niinku miettiä, että et miten, miten tässä niinku saisi se parhaan esiin yksittäisen peli sitten kun tulee se vaikeampi jakso ja körötellään Vaasasta Turkuun aamuyön pimeänä tunteena ja loskaa tulee vaakatasossa, niin miten se mietit sellaisella hetkellä pussissa? No se vähän riippuu, mutta mut tota, kyllä mä varmaan ensimmäinen koitan miettiä sitä niin joukkueen henkistilaa ja miten sitä voisi parantaa ja miten siihen voisi vaikuttaa ja, ja ehkä sitten sen jälkeen vasta alkaa miettiä semmoisia pelillisiä tai taktisia juttuja, että et mitä, mitä niitä voisi olla. Ja yleensä se onkin noin kuitenkin aika hyvin hanskas, että et vähemmän niitä niit joutuu itse miettiä. ehkä mä koen, että mihin mä pystyn vaikuttaa, niin se joukkueen niinku henkinen tila ja valmius aina yksittäisen peliin. Miltä tuntuu olla TPS-kapteeni tässä hetkessä, kun seuran Ympärillä Poreille aika lailla positiivinen vire ja juhlakausi on kuumimmillaan ja yleisö viihtyy pelissä ja pelien ulkopuolella seuraa yhteisössä, niin avaa vähän siitä fiiliksi. No ei tarvi yhtään vaan lähdellä kun sanoit, että on tosi etuoikeutettu olo ja on niinku tosi iso kunnia. Et tota, se on ihan mahtava juttu, eikä sitä oikein voi sanoin kuvalla. että et, tota, kuulostaa kliseiltä vaan, jos, jos, alkaa enemmän avaamaan, mutta se on ihan tosi juttu. Millainen juttu olla tps kapteeni tällä hetkellä nimenomaan joukkueen, joukkueen kohesion kannalta? Millainen, millainen joukkue teillä on alakerrassa? Kyllä meillä on ö, semmoinen joukko, minkä kapteenin on suht helppo olla, että et mä koen, että kaikki on niinku siinä samassa junassa, haluaa samoja asioita ja haluaa parantaa peliä, me tiedetään tuolla alhaalla, että meillä on niinku paljon vielä parannettavaa, on aikaakin vielä ja ollaan niinku ihan ok asetelmista tällä hetkellä ja peli on ok uomissaan myös, mutta et, et tota, kyllä meillä on vielä niinku varaa kiristää ruuvi tässäkin kohtaa ja sitten tietty, mitä lä lähemmäs kevät tulee, niin sitten sit täytyy löytää vielä ekstra vaihteet lisää, mutta... Mut tota, kyllä tosi ihan, ihan sillä helppo ja hyvä on olla tuon joukkueen kanssa toimia ja joka päivä harjoitella. Kysyn seuraavan kysymyksen, mutta sanon sen, että tämäkin jakson tarjoaa siis, ja tämä sisältää kaupallista tiedotetta, mutta mitä sitten Onni Pyörä tarjoaa tämän kaiken ja masku aitoa nahkaa tästä eteenkin päin. Ja kysymys oli se, meillä se unohtuu tai unohtukin, odotas mä mietin, mitä yhtymäkohtia tämän kauden joukkueessa, jos verrataan viime kauden nippuun? Puhutaan varmaan ehkä henkisistä ominaisuuksista enemmän. No joo, kyllä kyl mä näkisin, että tässäkin joukkueessa on semmoista henkistä vahvuutta, että et tota, äh, nytkin jo olla, ollaan koettu niinku, vähän samankaltaisia vaikeita hetkiä, mitä viime kaudellakin pahimmillaan, mutta ehkä ne ei ole vielä tai ei ole tällä kaudella ehkä niin räikeästi tullut tuloksellisesti esiin, että et ollaan löydetty keinot voittaa. Et mun mielestä se on nyt täällä mun, mun, aikana täällä Turussa, niin oikeastaan joka, joka kausi, niin me ollaan oltu siinä kyllä hyvin, että löydetään keinoja voittaa. Et, et on ne keinot sitten mitä tahansa ja just semmoinen, että ne ei tarvi joka ilta olla sama, sama keino, mutta ymmärretään kuitenkin se, että me tehdään niinku varmasti muihinkin joukkoihin verrattu, niin kentän ulkopuolellakin reenataan kovaa, tehdään, tehdä paljon hommia siellä, mutta sitten kuitenkin ymmärretään se, että se peli on se, se juttu, missä sitten niinku oikeasti pitää tapahtua. Ja joskus, tai aika useinkin se parasilta ei satu joka jatkaa saman, saman iltaan, mutta sitten pitää löytää jotkut keinot kuitenkin saada tulosta aikaan. Mun on pakko kysyä tuosta reenaamisesta vielä, kun ollaan paljon puhuttu tuossa Uraman kanssa kameroiden ulkopuolelle, että urheilu on keskiössä ja se arvomaailmahan täällä on muutettu siis niin ihan 365 astetta vaikka viimeisen kahden vuoden aikana. Ja mulla on neuvottelut siis Risto Ruusendaalin fysiikkavalmentajan agentin kanssa, että saataisiin ripaa tuota, tuoliin kertomaan siitä arjesta, mutta kaikki siitä puhuu. Te sitä arkea käytte läpi, reenatte paljon myös tuolla reenikeskuksessa, mutta jäällä myös, niin avaa sitä urheilun, urheilun, ydintä. Mistä on TPSn arkiurheilu sun mielestä tehty? No varmasti se ydin on siinä, että kaikki tähtää siihen, että me jaksettaisiin, varsinkin mitä pidemmällä kausi menee ja siinä kevääseen, niin mun nähdäkseni kaikki tähtää siihen, että silloin me oltaisiin semmoisessa fyysisessä kunnossa, että se ei jää siitäkin. Ja sitten se, että sillä ei oikeastaan merkitystä, että kuinka kui vahva sä oot tai kuin nopea sä oot, jos sä et jaksa pelata. Et lätkä on kuitenkin semmoinen laji, että et siinä se kestävyys on, on niin tärkeä osa. Tota. kyllä se kieltämät välillä vähän rankkaa on, että et tuut tuohon aamulla ja otat kahvikupin siihen, mutta et ehkä juomaan sitä, Tulee jo käsky, että nyt, nyt lähdetään tonne ja vedetään tuommoiset lämmöt ja sitten tuommoinen fysiikkareeni. Ja, ja tota, sitten sen jälkeen pitäisi vielä jaksaa vetää laadukas jääreeni ja sitten järeeni jälkeen vielä jonkinlainen, laad, jonkinlainen laadukas palauttava fysiikkareeni siihen päälle. Niin, niin tota, siinä tietty. Välillä on semmoisia päiviä, että et on semmoinen olo, että mä nyt itse käydä vähän vähän lämmittelee ja vähän venyttelee että mennä sit on jäälle, mut, mut tota varmasti se palkinto odottaa sit siellä keväämällä. Mistä sä kaivat sillä hetkellä sen, että nyt sitten mennään kuitenkin fiiliksi? No ehkä se on vähän semmonen aivot narikkaa ja, ja hommi vaan, et, et, tota, kyllähän kaikkeen tottuu ja, ja sit kyllä itse ainakin yrittää sit niissä hetkissä muistaa sen, että viime kädessä sitä hommaa tekee sitten kuitenkin itselle. Et, se, et jos, jos itse muistaa sen, että et, et tää on omaks parhaakseen ja oman, oman, uran kannalta hyväksi, niin se antaa yllättävän paljon voimaa. Vielä tuosta 800 niin tuota, kaksi mestaruutta varmaan nousee highlightteen ilman muuta, mutta sanopas pari muuta ikimuistosta muistoa tai sellaisia pelejä, jotka ei häviä ikinä muistoista. No joo, mestaruudet totta kai on niinku aina, aina tuon kysymyksen jälkeen päällimmäisen mielessä, mutta kyllä jotenkin toi viime kevät täällä, niin kokonaisuuteen ne kotipelit, niin ne oli kyllä kans semmosia, että kylmät väreet menee, menee, vieläkin, kun niitä muistelee, että sit varsinkin kun se kontrasti oli niin iso, että et ei ollut kauhean pitkä aika, kun jouduttiin pelaamaan tyhjillä katsomoilla ja akvaariokypärät pääs, niin, niin tota, se jotenkin se fiilis ja tunnelma ja, ja kaikki se, mitä täällä keväällä koettiin ihan halli täynnä ja, ja tota, näki niinku se meiningi ja niinku tunsi sen, että et koko Turku on meidän takana, niin, niin tota, kyllä se on ehdottomasti semmoinen kokemus ja semmoista aikaa, mikä, mikä nousee kyllä tosi korkealle listalle. Viimeinen kysymys. Mitä haluat urallasi vielä saavuttaa? No kyllä mä haluaisin kokea mestaruuden täällä Turussa. Voisi vois olla aika makea tunnelma ja fiilis. Ja, sitten sit se, millaisia siteitä semmoinen mestaruuden voittaminen luo niin koko yhteisön sisällä. Hienoa puhetta. Tästäkin jää makea fiilis ainakin minulle ja kuhlijoille ja katselijoille. Kiitos Juani Jasu. Kiitos paljon. Juhani Jasu homma nimi on se, että pallo reikään tulee hyvä mieli. 4 10 kymmenen, jos pistät sisään, niin menet, menet kärkeen. Oletko golfipelaaja ja muut? Oon oh, mä aika kova. Kaksi vuotta sitten aloitin ja kolme kerrasta pelän. No niin, ja sitten ei muuta kuin neljännelle, neljännelle kierrokselle ja työnti numero yksi lähtee tästä. Tosi säs hyvä vinkki oli. Joo. <laughs> <laughs> Se on hiljaa. Joo, no, oh, vähän on jo. Suunta oikea. Mikä on semmonen tota, tai mikä on syy, ettei golfia ton enempää ei tuu pelattua? Eikö ole aikaa? Ei kerkeä. No, reeneihin menee sen verran monta tuntia päivässä. Sitten pitäis vähän kerkeä perhe-elämääkin viettää. Siit oli toi... hyvä, määrä mittainen. Siitä toi golfi on vähän huono, kun se vie kans aika paljon aikaa. Kyllä, varakin huipulla. Just näin. Ai, ai, ai. Monta siellä on? Siellä on kaksi. Kato. Ja en tiedä, olisiko... Olis varmaan laskettu. Molemmat sisään, niin menet kauden kärkitulokseen. Joo, hyvä. Tasoissa. Ai, ai, Täällä ai, Kollen kanssa ei. ja sitten. Se on siellä. Kyllä! Kärkeen. Kiitos. Kiitos.